Luna Hotel Porvoo kehitettiin ja sai alkunsa visiosta itselleni, että miten luoda hotellivierailuista elämyksiä. Kiinteistön rakennus on 1912 rakennettu Fennomaanien aikaa ja se edustaa sitä kautta tosi paljon suomenkielisyyttä. Esim. Tuolla on paljon Kalevalan yksityiskohtia julkisivussa. Sen lisäksi sitä kautta me halutaan edustaa suomalaisuutta hotellikonseptina kansainvälisesti ja sen puolesta ollaan paljon käytetty suomalaista käsityötä ja entisöintitaitoja ja designia tässä talossa. Toiseksi me ollaan haluttu tuoda tänne todella paljon kodinomaisuutta, vähän tämmöistä muodotonta hotellimaisuutta, jotta tämä huippuympäristö on helpommin lähestyttävämpi ja helpommin nautittavampi. Ja ehkä kolmanneksi tämmöinen visuaalinen punainen lanka täällä on ollut tämmöinen maalaismodernismi, eli haluttu tuoda tämmöistä Porvoon maalaislämpöä ja vähän sotkea se sitten nykymodernismiin.